Oikein mainiota päivän kaikille Terttu-logottomalta Common Karmarin videota. Ja taas tosiaan jakso nelonen jo tätä. Ja tässä jaksossa tosiaan olisi tarkoitus vetää kausi loppuun. Tällä hetkellä 11 jalla ollaan 38 pistettä. Udinese on seuraavana vastassa. Viime peli me hävitti Udineselle tuossa syksyllä. Kai se oli. Tai joskus syksyllä kautta alkutalvesta. Ja nyt olisi sitten tarkoitus lähteä revanssiin, ja tämä on nyt meidän kotipeli, niin katsotaan pystytäänkö me hoitamaan Udinese, ja kyllä me pystytään. Dacuna ja Giochiani, joku ihme tommonen nimi kaverilla on, että joo, mutta onnistuttiin voittamaan, se oli tärkeä voitto, ja sitten olisi Parmaa vastaan, joka on 20 pistettä meitä jäljessä, joten siinä on aika iso ero, ja jos me tälle hävitään, niin se on kyllä vähän ikävät tunnelmat siinä vaiheessa, että tämä on joukkue, jolle mä en halua hävitä kyllä tässä vaiheessa kautta, kun koitetaan päästä sinne johonkin top 10, tai ainakin pysyy tässä top 10, joten taas pakko voittaa, ja kyllä me voitaan. Dacunha iskee 2 maalia. Siis mä en koko syksynä peluttanut Dacunha, se oli vaan penkkipelaaja. Mä laitoin sen tuossa viime jaksossa avaukseen, jos et ole käynyt katsoa, niin käykö katsomassa. Ja Dacunha on iskenyt 8+2 sen jälkeen. Ja löytyy yli yksi syöttö penkiltä. Nyt siellä on 8+1 tehot niin kuin avauksessa. Että aika mukava pelaaja kyllä ollut. Niin kuin, että pitää katsoa, että luovutaanko me tuolta kesällä vaiko ei. Mikin näistä kaiut luovutaan. Jean-Pierre Nsamesta mä haluaisin luopua ainakin kesällä. Ja Nairazi ei ole kyllä vakuuttanut, mutta tää on ihan mielenkiintoinen. Mutta Nairazi ei ole kyllä mitenkään vakuuttanut. Mä en laitan sen lainalistalle. Jos se haluaisi lähteä lainalle. Tolle mä en voi tehdä sopparia vielä. Paljonkohan tää mahtaa maksaa tää Brownöder? Koska mä olisin valmis myymään kyllä sit tän kaverin, jos me sit saatais toi ostettua. Koska meillä on meillä on täällä tää konekki. No en mä tiedä, mä oon ihan pihalla kyllä. Sieltä tulee kuitenkin scouttiraporttia. Täällä on kyllä kauhean hyviä pelaajia, mutta kun ei ole vaan varaa ostaa niitä. Tai siis signata niitä. Nää kaksi mä haluaisin signata. Manuel Marchetti ja Villa. Antaa niitten nyt olla siellä hetki. Katsotaan jos ne on kesä asti siellä, niin sitten me voidaan signata ne. Mutta näköjään Milan jo seuraavaksi vastasi meidän kotistadikka. Joten kotietu on. Meidän kaikki pelaajat on yli 70 rating, se on aika kiva. Kadioklu ainut yli 80. Verdi, hattutemppu. Ei. Giochini. Olisiko 3? Ei. Kajoide iskee. Mielenkiintoista. Mutta me voitetaan Milan. 3-2 kotona. Toi on tosi hyvä tulos meidän kautta ajatellen, koska me ollaan jo 8 sijalla. Mentiin Laziosta ohi toki Lazio. Ja Torino ei ole vielä pelannut, että jos ne pelaa ja voittaa molemmat, niin ne menee edelle sitten kyllä molemmat, joka ei olekaan niin ihana, mutta Ratsi Loanoffer, AC Botoshani, kyllä, sinne voidaan lainata kaveri. Ja sitten olisi Lekke vastassa. Lekkeekin 13 siellä 3 pistettä, eli 14 pistettä nopeasti laskettuna vähemmän kuin meillä. Siellä on Pandaa laidassa. Miksi tuossa se LB-tyyli? Miksi se on laidas? En mä tiedä, mutta Kadiokli on ottanut näköjään uppiin ja samoin Dacunha upannut 7-5, eli siitä saadaan hyvät rahat kesällä ja me voitetaan. Giochini. Giochini on kyllä mun lempparipelaaja kyllä. Tulee jatkaa ensi kaudella ehdottomasti tuo piikissä, koska on ollut niin loistava pelaaja. Kyllä täällä Serie A:n puolella. Eipä hirveästi mitään muuta ole pelattu. Koppa Italiaa pari peliä, mutta sielläkin pudottiin. Vai ollaanko vasta pelattu? Niin kaksi peliä varmaan pudottu. Siinä tokas pelissä pudottiin. Tai pelattu ja pudottiin tokas. Niin. Joo. Fiorentinaa vastaan sitten olisi seuraava peli. Taas tärkeä voittaa, niin päästäisiin vaan pisteen päähän Fiorentinasta. Ja Dacunhas tuisi saada jo 10 milliä. Eli oikein hyvää kehitystä, kun tammikuussa siitä tuli vielä 4 millin tarjouksiin. Niin oikein mainiosten kyllä hinta noussut tässä kevään aikana, kun se avaukseen laitettiin. Oli hyvä päätös. Laittaa kaveri avaukseen, kun on niitä tehojakin alkanut tulee aika mukavaan tahtiin, että niin. Mutta alle 10 se ei silti ole myynnissä, myydään se vasta kesällä. En halua tähän loppukauteen sitä myydä, vaikkei se nyt vielä lähekkään, mutta kuitenkin. Siitä Fiorentinasta, vierasvoitto 3-2. Ai jäi, 2-1 häviä. Giochini kuitenkin iskee jälleen kerran sieltä yhden maalin meidän verkkoon ja
Kommentteihin saa sitten iskeä siirtoehdotuksia, mitä te haluaisitte nähdä Komossa. Kalafiori on ainakin tulossa toppariksi ensi kaudella. Joten siitä info on teille nytten ja muuten en sitten tiedä, mitä kaikkea me ollaan keksimässä tänne ja ai meillä on täällä joku tämmönen pummi täällä meidän akatemias. On kyllä aika hemmetin pummi kaveri. En mä tiedä, miksi mulle se oli tommonen tuolla. Tämä on kyllä varmis myymään. Toi on kyllä ihan hyvä tarjous, mutta mä menen pyytää Ajaxilta vähän vielä enemmän rahaa, koska mä tiedän, että Ajaxilla on sitä rahaa. Niin 2,3 miljoonaa on mun pyynti. Ja se sopii Ajaxille. No niin, ja se on loistavaa. Jos siitä saataisiin 2,3 miltsiä Ajaxilta, niin olisin kyllä erittäin tyytyväinen. Inter, pystytäänkö voittamaan kotona? Epäilen, että ei. No, tasari. Se on aika kova, koska niiden keskikentällä on kuitenkin Calhanoglu, Goretzka ja Barella. Ja eikö me voitettu Inter-vieraissa? Joten tasuri on kotona kyllä aika hyvä tulos. Ja Torino-Bologna pelaa. Mä toivon ehkä Bolognalla voittoa, koska Torino on meidän takapuolella. Jossain tuolla tyyli 11. Ja tässä on nyt 3 peliä enää Serie A:ta jäljellä meillä. Joten kyllä me top 10 aika lailla ollaan varmistettu paikkamme. Eli mun mielestä ihan niinku sille hyvä kausi. Ihan hyvä kausi silleen, että top 10 päästiin ekalla kaudella Serie A:ssa. Ja 28 pisteellä on tällä hetkellä tippumassa. Meillä on 51, niin ollaan mennyt niin kuin melkein tuplasti enemmän siitä kuitenkin. Niin se on aika kova. Ja Lazio tarjoaa Ensamesta. Ihan enoin lähe, halvan lähe. Että lähdetään pyytämään sitä maksimia, mitä tuossa ajateltiin, eli 8,7. Niin sitten me saataisiin aika kivasti tuo budjetti ylöspäin. Mutta se ei ikävä kyllä vielä riitä. Mitäs sitten 8 vuotta? Ei, kun siitä 7,4 ne vaan hehkuttaa. No, 8,3. Tullaan tälleen parista tonnia alaspäin ja vähän alkaa ääni lähtee, pitää varmaan jotain juomista hakea tämän jakson jälkeen, kun on saanut kuvattua. Mauro Vigorito lähtee Kove Micheleniin. Ja nyt meiltä ei voi lähteä sitten se meidän ST, koska meiltä lähti nämä muut. Eli se on vähän ikävä tunnelma. Ei kun lähtihän sekin. Sitten meiltä lähtee kaikki. Jean-Pierre Nsame, 8,3 miljoonaa. Okei, olisi voinut saada 9,8 hetkinen. Mutta siis, me nyt myytiin niinku kauhealla ja pelaajia. Meiltä ekspairaa lainojakin kauhean määrä sitten, että meillä ei jää ketään meidän joukkueeseen, kun kausi päättyy, mutta rahaa ainakin sitten on. Ne nyt ei vielä ole tullut, mutta meillä pitäisi olla joku 15 miljoonaa pelkistä myynneistä tästä kevään ajalta. Ja sitten se, mitä me saadaan Serie A:sta. Ja otetaan Genoasta vielä tähän voitto. Ikävä tappio Genoasta, koska mä en haluaisi nyt tippua sitä joja. Jokainen sija on aika tärkeä. Ja me tiputtiin 2. No, okei, meillä on Cagliari vastassa. Me saadaan siitä ehkä kirittyä jokunen sija. Ja sitten on Lazio näköjään vastassa vielä. Cassandro ei kuulu kyllä meidän suunnitelmiin. Meillä on siellä. Ei, mutta Kajode. Se on lainalla vaan. No, katsotaan. Yletään 1,85. Katsotaan, mitä käy. No, se sopii. Jos se lähtee, mä en valita. Mut jos se ei lähde, niin en mä siitäkään valita. Mut Cagliari ja Lazio olisi vielä jäljellä tähän kauteen. Ja lähdetään kattoo, että miten niissä käy. Me ollaan 11 siellä. Mä halusin top 10. Me ei voida kustaa tätä nytte. Ei vittu. Siis jos me kustiin top 10 viimeiseen 3 peliin, niin embarrassing. Me ollaan 10 siellä. Torino tulee meidän ohi, jos ne voittaa. Mut siis, tai top 11 me ei voita puolaspäin. Tää on nyt tärkeä voittaa. Please, voitetaan Lazio. Tasapeli. Se ei riitä, jos Torino voittaa oman pelinsä. Torino hävisi oman pelinsä. Kamu. Me päästiin top 10. Se on hyvä. Ja Serie A:sta 63 miljoonaa. Okei, me tullaan herkuttelemaan niin perkeleesti muuten kesällä. Meillä on joku 80 millin budjetti tossa kesällä, niin tullaan muuten napsuriin ihan pikkumassit sieltä. Ja jos me katsotaan meidän pelaajien tehoja täällä vielä, niin Giacchini
20 maalia, 0 syöttöä. Kaveri vissi aika itsekäs pelaaja. Mutta ihan hyvä. Teki tässä varsinkin kevätkaudella todella paljon maaleja, kun pääsi yksin sinne kärkeen. Verdi 11+9 eli 20 GA kans, niin ikään kuin meidän kärjelläkin. Todella hyvä mun mielestä laiturille. Ja kunhan, no ei tehnyt viimeisiä peleihin yhtään GA, mutta tuli tai tuossa tammikuussa vasta vai helmikuussa avaukseen ja helmikuussa taas tuli avaukseen. Sen jälkeen iski melkein kaikki nuo tehot. Ensame, no ei tehnyt oikein mitään tällä kaudelle, 6 maalia, ne tuli kaikki syyskaudella. Kadioglu 1+2, ihan ok. Ja jos me käydään katsoa vielä täältä Serie A maalipörssi, niin Chapata, se voitti 23 maalit, Vlahovic, Giroud ja Loftus-Cheek, tai itse asiassa Vlahovic 22 maalia, Giroud, Loftus-Cheek 20, ja Gioacchini 19 maalia viidentänä. Mä otan ton kyllä ihan hyvin, sit siinä on Lautaro Martínez ja Leao siinä takana, joten yllättävän hyvä oli Gioacchini verrattuna siihen, että se on niin kuin joku 73 reitter kärki, jonka statsit näyttää tältä. Ja kaveli on Serie A maalipörssi viides. Niin, kyllä mä sanoin, että on ihan hyvä oli. Joten, siinä oli meidän, tämän vuotinen kausi. Jos me katsotaan, miten objektiivet meni, niin tota ei saatu yhtään tehtyä, eikä totakaan. Serie A vältettiin relegaatio, se on hyvä. Profitti 60 miltsiä, koska me saatiin Serie A voitosta ne rahat. Signaattiin siihen kauden alkuun 2 Crucial-pelaajaa tiimiin, joten saatiin ne tehtyä. Vähän olisi palkkoja pitänyt pudottaa, sitä nyt ei saatu ikävä kyllä tehtyä, mutta no, it is what it is. Joten ensi jaksossa meidän olisi tarkoitus lähteä katsoa meille uusia hankintoja. Ehkä ostetaan Varane. Ehkä ei, katsotaan sen saisi nyt siihen 2-4, mitä meinas saada viime kaudellakin. Sitten Calafiori tulee 100 varmasti meille. Sen saa noin 30 miljoonaan. Ja katsotaan tullaanko me hommaa jotain muutakin. Ja sitten Brown Öder, sen mä ainakin haluan sainata. Ja varmaan Kajoden haluan sainata. Mutta otetaan nekin sitten ensi jaksoon. Varmaan ehkä uutta maalivahtiakin pitää alkaa miettimään. Joten paljon on hankintoja tehtävänä ensi jaksossa, joten me voitais tähän jakso tosiaan nyt lopeteta tähän. 10 siellä jääti 14, 11, 13 rekordilla. Eli aika tasainen suoritus silleen, mutta eniten kuitenkin voitto, niin se on tärkeintä. Hyvin tuli tasapelejäkin, että ei ole valittamista siitä. Ja maaleja me tehtiin sitten niin kuin 51 ja päästettiin 58 kai. Eli vähän enemmän päästettiin kuin tehtiin, eli siihen pitää saada ensi kauden muutos, että tehdään enemmän kuin päästetään. Niin sit mä oon tyytyväinen kauteen ja Inter voittaa UCL:n näköjään. Mielenkiintoista. Näkyy yhtä se, kuka voitti jonkun muun. Esim. Conference-liigan tai Eurooppa-liigan. Näkyykö niitä? Ei näy. Mutta parella ottaa sieltä vielä jonkun Player of the Montin. Ja eiköhän se kausi ollut sitten siinä, joten kiitti, että katsotte videon. Pistäkää ihmeessä videolla tykkäys, jos tykkäsit. Tilaa kanava ja iskekää ilmoitukset päälle, niin ette missä seuraavia videoita. Ja me nähdään ensi videon parissa. Meikäläisessä puolessa on. Heipä hei!